Moikka ja hyvää perjantaita ihmiset. Me lähdettiin tuolta Jyväskylästä päin aamulla ja tultiin Varkauteen Mekaanisen musiikin museoon, koska te äänestitte eilen, että meidän museoelämyksemme on tänään jotain kultavaa. Ja te näette jo pihalta käsin äärimmäisen jänneltä paikalta. Tuolla on tuollainen take a book, bring a book tyyppinen puhelinkoppi. Ja tuossa on joku koira. Hei! Koira. Moi! Ei se pitäisi. Oi, miksi se liikaa? Tämä museo on sellainen, että tämä käydään sitten muuten ainoastaan oppaan ohjeistuksessa. Moi! Kiitoksia. Ollaanko meitä odotettu? Kaikki asiakkaat odotetaan. Aivan varmasti. Onko teillä ollut huikea seikkailu? Meillä on ollut aivan huikea, hyvin intensiivinen. Viisipäiväinen tässä takana. Okei, mahtavaa. Ja se jatkuu vielä. Missä tähän tai tähän päivään vielä? Tähän päivään päättyy, joo. Tämä on niinku viimeinen. Viimeinen päivä. Ehkä. Me tiedän, me saadaan vielä ohjelmaa. Te saatte vielä ohjelmaa. Heipä hei. Eli meidän museossa me opastettuja kierroksia aina. Odotusaika ei ole. Pyöritään niin sanottu non-stoppina. Tarkoittaa sitä, että minä vien teidät suoraan tuonne kierrokselle mukaan. Ja tämän jälkeen teidät kierrätetään tässä talossa niin kauan, että olette nähneet ja kuulleet kaiken. Tuo hän on yksi meidän oppaista, hän tekee tästä. Tuo. Joo, se on Iivo on tämä papukai. Iivo, että. Minä muistan, että 5 vuotta sitten sitä sanottiin, että se olisi 10 vuotta ollut, mutta me ollaan nyt viimeiset 5 vuotta sanottu sitä 10 vuotta. Hän on ikinuori. No niin. Kyllä. Hän on ilmeisesti, että ulkona oleva koirakin kuuluu tällä vakiokäyttä. Kuuluu jo. Pitkä video. Muistoksi on lippuja. Oi, wow. Joo, tämmöistä muistoksi, joo. Ja sitten valokuvia saa ottaa, video saa kuvata niin paljon kuin haluaa. Kaikki oikeudet niihin on teillä. Joo. Anssi vie teidät tuonne yläkertan kierrokselle mukaan ja teidän matkanne alkaa sieltä. Kun tulee teille sellainen kuuluisa deja vu-fiilis, että mä oon elänyt tämän hetken aikaisemmin, eli käy soiten ja oppaa Jorina kuulosta pisulla, niin sitten voi sanoa, että kiitos olemme tämän Moi! Käytiin juuri Mekaanisen musiikin museossa. Vitsi mikä paikka! Aivan mieletön! Tää on taas tää, että en olisi oikeasti uskonut, että jostain Varkauden perukoilta löytyisi näin hieno paikka. Täällä museossa on sellaisia opastettuja kierroksia, mitkä menee niinku non-stop. Eli siihen voi vaan niinku hyppää mukaan ja sit kiertää niinku joka huoneet. Ja sitten täällä on useita tyyppejä töissä. Ihan mahtavia tyyppejä, terveiset heille, vaikuttavat tosi mukavilta kaikki. Ja sitten ne niin vetää niitä kierroksia sillä lailla, että aina toinen hyppää niin vetämään sitä kierrosta ja sitten vaihtelevat. Ja se tuntui toimimaan tosi hyvin, me saatiin 3 eri ihmiseltä opastusta kaiken kaikkiaan. Me mentiin ensin tuonne yläkertaan, mikä oli sitten loppujen lopuksi ihan sen kierroksen loppu. Siellä oli sellainen iso konserttisali, missä oli sellaisia suuria konsertteihin tarkoitettuja, niin kuin tanssiaisiin tarkoitettuja soittimia. Mutta semmoisia valtavia automaatteja, mitkä on ympäri maailmaa ollut 100 vuotta sitten käytössä. Joo. Oli siellä itse rakennettuja ja oli nykyaikainenkin tämmöinen amerikkalainen piano. Joo. Ja oli siis sellainen, niin kuin, että sä voit mennä istua siihen ja sitten näyttää siltä, että sä soitat. Ja sitten niin kuin, se oli mekaanista musiikkia. Joo, yksi oli siellä, että täällä rakennettu. Joo, niin oli. Tällainen pillipiipari. Joo, siis se oli se... Nightmare Fuel, semmoinen punasilmäinen, joka soittaa pilliä, semmoinen peikko. Ja jossa on sitten semmoisia täytettyjä eläimiä pyörii siellä, niin siellä rakenteessa kanssa. Sitten tuosta alakerrasta, sitten me mentiin niinku ylhäältä alas, mistä se niinku alkoi varsinaisesti se kierros. Siellä oli ensin 1800-luvun soittimia. Tässä on 130 vuotta vanha pieni pöytäpositiivi. Nimi tulee ihan yksinkertaisesti siitä, että huomaatte, että tässä on pöytä, sen päällä on positiivi, niin yhdessä tämä tekee pöytäpositiivi. Sitten seuraavaksi siirryttiin 1900-luvulle. Siinä oli ensin 1900-luvun alkua, 20-30-lukua. Sitten oli gramofonien kulta-aikaa, mikä alkoi joskus 40-50-ish. Ja sitten sen jälkeen alkoi sitten semmoista niinku diskoa, jukeboxia. Semmoinen belgialainen, aivan mielettömän kokoinen siis orkesteri, mikä sai niinku ohjelmoitua sillä, että soittaa 2 kuukautta sitä samaa ohjelmistoa. Ja sitten oli sellainen amerikkalainen, mitä tämä meidän opas ystävi,
ystävänsä kanssa esitteli hyvin persoonallisen tyypin. Erittäin persoonallisen. Siitä me sitten mentiin ylös tonne toiselle puolelle, missä oli Mona Lisa ja jonkinnäköinen piano. Se oli tämän museon harvinaisin soitin. Sitten siltä siirryttiin baarin puolelle, missä oli tällainen jonkinnäköinen tehty soittajaveistos nimeltä Pedro ja hänen ystävänsä. Tämän Pedron ja ystävänsä jälkeen me siirryttiin seuraavan huoneeseen, missä oli tällaisia musiikkiautomaatteja, millä kuulemma niin kuin entisaikain rikkaat pröystäilivät, että kellä on hienoin automaatti. Siellä oli taulu-TV-mallia, se tyttö, joka pyöräili siinä ja musiikki soi. Ja sitten oli tällainen voimisteleva akrobaattimies, joka vaikutti siltä, että saattaa minä hetkenä hyvänsä voimistella viimeisen kerran. Ja sen jälkeen oli vuorossa tämä konserttisali, että me kierrettiin niin kuin sitten täys opastuskierros. No vaan jotenkin nyt ihan kikseistä tästä. Siis aivan todella paljon niin kuin nähtävää, sellaisia pieniä yksityiskohtia. Ja niin kuin, tämän kierroksen olisi voinut käydä vaikka kuinka monta kertaa. Ja silti ei olisi nähnyt kaikkea. Niin, ja musta tuntuu, että nämä niin kuin kertoisi ehkä vähän eri juttuja, koska nyt nämä niin kuin selkeästi niin kuin valikoi sieltä. Koska muuten tähän tämä kestäisi niin kuin 4 tuntia tämä kierros. Vähintään. Mikä sun lempi laite oli? Älä. Mikä jäi parhaiten mieleen? No äsken tuli mieleen se lintu, mutta myöskin se tuoli, mihin tämä opas pisti mut istumaan, niin se jäi kans mieleen. Joo, soitti mulle Mozartia, kun mä siihen pyllyni painoin. Jotenkin aivan mielettömän niinku persoonallinen paikka. Tosi paljon nähtävää. Ehdottoman lämmin suositus tälle. Ja kuten jälleen kerran mulle tuli yllätyksenä se, että tämä ei olekaan semmoinen homeinen pölyinen paikka. Mä en olisi uskonutkaan, että on homeinen pölyinen paikka, mutta niin kuin, sinänsä kun miettii jotain niin kuin sanaa tai sanaparia mekaaninen musiikki, niin ei mulla ainakaan niin kuin heti tule mieleen, että mitä kaikkea se voikaan olla. Et se on niin kuin kaikkea sellainen grammofoneista sellaisiin mielettömän kokoisiin konserttivempeleisiin, missä se yhdenkin oppaan mukaan niin kuin se imitoi niin kuin 75-päistä orkesteria. Tai ihan tavalliset jukeboksit. Niin. Mun ikäiset muistaa jukeboksit. Te ette muista. No mäkin olen Sirdiässä, hei. Mutta nyt pääsemme seuraavaan vaiheeseen. Museokortin hefet laittoi meille viestiä, että sit kun me täältä lähdetään, niin saadaan uusi ohje. Ja no luet sä sen. Sitten niin päästään seuraavaan. Anna sitten se kamera. Yritätkö sä nyt mut saada välikuvia? Mä voin pitää sitä, niin sä voit lukea. Tämä on nyt sellainen, että sä oot lukenut tämän hetki sitten, tämän yllätyksen. Tämä on ilmeisesti joku yllätys, joo, koska nyt sä tiedät sen ja mä en tiedä ja sä et haluat kertoa sen niin, että sä saat tallennettua mun kameran. Kyllä, se on nyt pointtina. Seikkailu alkoi Ahvenanmaan merimuseon Usko, toivo, rakkaus -näyttelystä. Planeetat ovat ilmeisesti olleet kohdallaan, koska yleisö äänesti teidät varkauteen. Ympyrä sulkeutuu ja seikkailu päättyy nyt saman aihepiirin ympärille. Koska inspiroiduitte niin kovin uskotoivo rakkausnäyttelyistä ja merimiestä tuonneista, meillä on ilo ilmoittaa, että Varkauteen avautui viikko sitten uusi museo, Tattoo Museum. Menkää tutustumaan museoon nyt. Löydätte sen osoitteesta Savontie 117. Ja. Museon yhteydessä sattuu, kuin sattuukin olemaan tatuointi. Tatuointiliikke. Jos vakavissa ne mietitte seikkailun muistaksi tatuointia, täällä kannattaa nyt kysyä asiaa ja mahdollisuutta saada tatuoin nyt vaikka heti. Kannattaa kysyä. Okei, nyt lähdetään. Ei! Anna mulle kamera. Mitä siitä? Todellakin otetaan tatskat tätä varten. Koska siis tää reissu on niinku jotenkin... Mä just tuolla puhuin kanssa noiden tyyppien kanssa. Siis jotenkin tosi niinku semmonen intensiivinen. Meillä on niinku hirveästi ollut niinku tällaista tykitystä. Ja sit tuntuu, että kaikki on niinku mennyt ihan sellai... What's happening? Joo, siis me ollaan 5 päivää aivan reissattu hyvä ympäri Suomea. Tää on hyvä nyt periaatteessa matka. 6. päivä. Koska me aloitettiin Naantalista. Niin. Ja niinku... Tää on aika hieno, mutta itse asiassa nyt on pakko keskeyttää. Täältä löytyy kivi, jossa on Suomen holhous ja Suomen kateus. Mitä se niinku tarkoittaa? No Suomen holhoutta ja Suomen kateutta ilmeisesti. Mutta niinku, en mä tiedä miksi se on laitettu kiveen täällä. Joku voi selittää joskus.
On niin paljon kysyttävää, mitä mä olisin tuon tyypiltä vielä kysyä, mutta meidän pitää nyt jatkaa matkaa, että päästään ottaa tatuointimuseo. Oliko se tatuointimuseo nimeltä? Se oli tatuointi, se oli avattu viikko sitten, eli tää on niinku oikeasti planeettojen kosminen yhteys. Mitä mä yritin selittää Jarkolle aikaisemminkin, mutta se ei usko tällaisiin asioihin. Ajoimme tattoon museoon, joka on täällä keskellä peltoa ja vieressämme on traktori. Se on ilmeisesti Tattoo Studio. Savo Terho. Ja Tattoo Museo. Tämä näyttää siis ihan jotain niin kuin omakotitalouta, niin kuin tämä varmaan onkin. Mutta tämä pitäisi olla Suomen ainoa tatuointitaiteen historiaan keskittyvä museo, joten eiköhän vain mennä katsomaan. Savon sydämessä ottamassa tatuointia. Jatkan päätteeksi. Ihan sairaan siistiin. Mä otan siis tähän niin kuin Jarkko. Ja tohon sitten otat kyyneleen. Joo. Koska mä oon tappanut sut. Se on sen merkki sisäisesti. Mulla on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tää on nyt 7, mikä tulee. Tällä hetkellä tatuointiartisti piirtää meidän kuvia. Mulle tulee sellainen pienempi. Ja Jarkolle tulee sellainen suurempi. Symbolisempi. Mä nyt vaan keksin jotain tuohon niin pienempi suurempi juttuun. Yhtään vitsi ei nyt lähde. Mutta meille tulee kuitenkin sama teema. Ahvenanmaalla tutustuimme siis merimiestatuointeihin, niin tää tulee nyt sillä symboliikalla nää tatskat, koska merimiehet ottaa tatuointia niitten matkasta, joten me otetaan nyt tatuointia meidän matkasta. Kohta lähtee. On ollut ihan mieletön reissu. Siis, musta mä sanon sanan mieletön tosi paljon, mutta kun mä en pysty niinku korostamaan sitä tarpeeksi, miten jotenkin niinku mahtava tää on ollut. Me ollaan saatu ihan mielettömästi tuossa vaihteeksi. Tosi paljon kokemuksia ihanista ihmisistä kerrankin. Tässäkin oli siis tosi mahtava toi, joka teki Pena-niminen jamppa, Ugly Pena. Se on tuossa Instagram-linkin. Tosi paljon niin kuin jotenkin sillä lailla tullut laajemmaksi tämä koko niin kuin tietämys taas Suomesta ja siitä, että mitä kaikkea täällä voi olla, miten kauniita paikkoja, miten mielenkiintoisia paikkoja, mitä ihmisiä löytyy niin kuin tietoa jostain, siis tässäkin niin kuin tatuointikoneista. Tämä selitti tämä kokoelman omistaja, oliko se Willy? Joo, niin se selitti niin kuin jokaisesta tatuointikoneesta, mitä sillä on siis satoja. Ja niin kuin, siis, ihmiset on mahtavia. Suomi on mahtava. Kiitos tästä reissusta. Nyt me lähdemme etelään.